Niin kuin kääriä sanoi, että rankka viikko ja pitkiä päiviä takana. Näin se meni. Eilen tulin Etelä-Pohjanmaalle vanhempien luo ja viikon treenithän meni silleen, että maanantaina oli Hyrox, olikin muuten kova. Ja sitten tiistai, keskiviikko voimapainotteisia treenejä, pari päivää vapaata ja vähän pidempää työpäivääkin siinä. Ja nyt sitten vähän jänskättää. Jännittää siis sen takia, että juoksutreeniä edessä, jalan kanssa ollut vammaa. Viime sunnuntaina sain juostua semmoisen kevyen treenin ja sen jälkeen se taas kipeytyi ja nyt kokeillaan tänään miten se menee. Luvassa olisi 10 minuuttia lämpö, katon vielä millä teen. Sitten 8 minuuttia juoksua, prosentin kulma, 12 kilsaa vauhtia pitäisi normaalitilanteessa olla ihan niinku tehtävissä helpostikin, mutta nyt on vähän tämmönen olo niinku teuraalle kävelis 4 kertaa se 8 minuuttia ja sitten väliin aina 4 minuutin kävely 6 kilometrin vauhtia prosentin kulmalla. Siitä se tulee. Ja 3 kuukautta skapoihin aikaa, niin sais ruveta homma toimimaan. Joo, katsotaan se miten tää treeni tosiaan tosta lähtee niinku menemään, että kesällä treenit kulki todella hyvin, mutta nyt on pakko myöntää, että oliskohan käynyt, että kesällä meni aavistuksen treenit yli. Olin aika väsynyt ton koko elokuun, ne treenit sain suoritettua, mutta vähän silleen niinku siipimaassa ja nyt katsotaan, jos se tästä niinku lähtisi. Se on hiuksenheidon raja, että kun treenimääriä nostin aika rajusti siihen kesään ja sitten yhden kuukauden niin kun eli vaan urheilulle, niin siinä saattaa käydä niin, että vähän niin kuin innostuu. Mutta ei ollut muuten kesällä minkäänlaisia ulkourheilullisia vaikutteita oikeastaan juurikaan. Muutamaa poikkeusta tietysti lukuun ottamatta, mutta että fokus oli siellä missä piti, mikä on jo saavutus niin kuin sinänsä. Eli tosiaan vielä pikku kertaus tuossa kohta lähdetään duuniin, niin 10 minuuttia lämpö. Varmaan assault bike on se millä se lämmön otan ja sitten nyt on kysymysmerkki miten tuo jalka kestää. Että kyllä tässä niinku on semmonen pikku jännitys päällä, että miltähän tää nyt tulee tuntumaan. Mutta 8 minuuttia 12 ja prosentin kulmalla 4 minuuttia kävely, prosentin kulma 6 kilsan vauhti. Henkka on laittanut 3-4 kertaa, kyllähän me 4 tähdätään. Jos tää menee hyvin ja onnistuu, niin tässä on niinku sitten toivoa niinku suuri juttu. No niin, katsotaan sitten miten tää tulee menemään, että kengät jalkaa ja nää aamutreenit, mä tykkään aamulla treenata, mutta jotka tietää ja tuntee, niin on mikään aamusyöjä, että tänään taas oli se perinteinen aamupala, kuppi kahvia ja yskän kohtaus ja sillä yskän kohtauksella sitten pitäisi vetää tää koko setti. En tiedä koska sitä oppisi aamulla syömään. Silloin kun ui niin se oli vielä isompi haaste, kun aamutreenit oli tosi pitkiä eikä saanut vaan niin menemään millään safkaa sisään. Mutta katsotaan. No niin, tässä assault-bikella mennään ja sykettä pidän tossa matalalla, säästelen jalkoja ja puitteet on hienot. Ja tonne kohta sitten matolle itse töihin. Leikkasetti menossa ja katsotaan. Ei tää nyt helppoa, mutta tapellaan. Eka setti takana. Viimeinen setti vielä. Nyt ei pysty puhumaan enempää, niin kun tää on ohi, niin sitten jos musta ei kuulu, niin sitten se on ampava se paikka. No niin, treenivedot loppu äsken. Se meni nyt silleen, että eikä mä vähän bonasin
Vedin 10 minuuttia prosentin kulmalla, 12 vauhtia, 4 minuuttia kävely, 8 minuuttia 12 prosentin kulma. Joudun tiputtaa sen jälkeen vauhtia kävelyn jälkeen 11. Sitä 11 oli 2 viimeistä kierrosta. Sykkeet tosi korkealla. Kova treeni. Henkka, ei huomiselle mitään kovaa, please. Ja tuo 11 on nyt varmaan se vauhti, vaikka siinäkin nousi syke 180, niin kroppa pystyy kuitenkin käsittelemään, että jotenkin pystyy toimimaan kuitenkin. Kaksijakoinen fiilis, mä ajattelin, että mä olisin pystynyt vetämään 12 4 kertaa 8 minuuttia. Mutta se meni tosiaan 185, 186 se syke niissä, että sitä ei pysty kauan toleroimaan, niin noin 2 viimeistä kierrosta 11, niin kai se on ihan jees. No niin, treenin jälkeen se tähän Esalle. Esa laittaa neulat mieheen, niin saadaan palautuminen käyntiin. No niin, setti on nyt valmiina. Tässä on vähän päähän laitettu neulaa ja on kädessä, on jaloissa ja on vielä sitten niskaskin tuolla. Mikäs tää Esa perustuu tää homma? Akupunktio. Niin. No se on siihen meidän koulutuksen porttikontrolliteoriaan, eli testetään sitä kivun etenemistä tuolta niin nousevia ratoja pitkin tuonne pääkoppaan. Eli blokataan sillä vähän kivun reittejä. Annetaan niin paljon akupunktioärsykettä sinne, että sieltä sitä aistia ei mene sitten läpi. Joo. Siellä on vaikutusta sitten pitkäaikaisesti. Esa kyllä osaa näitä pistää hyvin. Katsotaan, tässä nyt ollaan 3 varttia sitten suurin piirtein, eikö niin? Puoli tuntia. Joo. Katsotaan sitten sen jälkeen. No niin, ruokaa saatu koneeseen ja palautuminen käyntiin. Tiivis päivä jo tähän mennessä nyt, mutta nyt sitten voi ottaa tämän loppupäivän vähän sitten easymin. Huomenna, jos tämän viikon nyt laittaa pakettiin, niin huomenna siis sitten vielä voimapainotteinen semmonen varmaan Hyrox-tapainen voimatreeni, sitten vapaata maanantai. Ja sen kyllä tarviikin. Tossa vielä tosta juoksusta, niin sehän meni punaisella sykkeellä totaaliajasta 26 minuuttia, että se oli nyt kova, että katsotaan miten tästä rupeaa sitten kroppa tokenemaan. Ja just kun mainitsin aikaisemmin, että saattoi olla, että kesällä meni vähän treeni yli, niin pitää olla näissä tarkkana, ettei lähde niin päättömästi tekemään, vaan yrittää käyttää päätä. Se on haastavaa meikäläisille, mutta niin siihen pyritään.